Lehto Group on rakennus- ja kiinteistöalan konserni, joka on listautunut päälistalle vuosi sitten ja nopean kasvun on aiheuttanut omintakeinen strategia, talousjohtajan rakentamismalli. Meillä on voittava strategia, eli nopeasti kasvava liiketoiminta. Siinä on monia ulottuvuuksia rakennustyömailta, tehdastuotannosta, myyntiin, toiminnan organisointiin. Me tarvitsemme kumppanin, joka kestää kasvua meidän kanssamme. Valitsimme CGI-toimittajaksi ja tämän heidän toimittaman toiminnanohjausjärjestelmän avulla olemme moninkertaistaneet kasvun ja listanneet yhtiömme Suomen pörssissä. Rakennusyritys, joka kasvaa nopeasti, siinä on valtavasti erilaisia keskinäisriippuvuussuhteita, jolloin siihen hallintaan tulee erityinen vaativuus. Tutustuimme erilaisiin vaihtoehtoihin vastaavan kokoisissa yrityksissä ja päädyimme yksimielisesti V10-ratkaisuun, joka johdon ohjausjärjestelmänä auttaa meitä hallitsemaan kokonaisuutta, raportointia ja seurantaa tässä kasvavassa yrityksessä. Voimakkaan kasvun vuoksi päätimme mennä pääomamarkkinoille. Pääomamarkkinoille menossa on aivan välttämätöntä, että raportointi, ohjaus ja kontrollointi on oikea-aikaista. Tämä mahdollistettiin V10 avulla tässä meidän kasvussamme. CGI valmensi organisaatiotamme tähän muutokseen. Mitä organisaatiossa tarkoittaa se, että menemme kaikki yhden toiminnanohjausjärjestelmän alle? Organisaatiossa on tärkeää, että johdosta alaspäin kaikki sitoutuvat tähän organisaation muutokseen ja hyväksyvät, että asioita tehdään toisella tavalla jatkossa. Yrityksellämme on edelleen vahva kasvu- ja kansainvälistymisstrategia. Tarvimme kumppanin, joka luotettavasti on sitoutunut kasvamaan rinnallamme Suomessa ja ulkomailla. CGI tarjoaa meille sellaisen kumppanuuden, johon me voimme luottaa myös pitkällä aikavälillä.